Eli J-penkillä täällä siis sanotaan, kuinka sitä nyt pysäytetään. Sanotaan, että se on romaani sodasta ja rakkaudesta. Ja siinä voisi ehkä yhtä hyvin lukea, että se on romaani isästä ja pojasta, tai se on romaani ihmisestä mahdottomassa maailmassa. Tämä on saanut aika monissa arvioissa niin kuin ihmiset, jotka ikään kuin perinteisesti eivät koe olevansa sillä ennä sotaromaanin lukijoita, ovat kuitenkin huomioineet, että oho, kävi niin, että nautin sotaromaanista. Itse kun luin tämän, niin mä koin ihan samalla tavalla, että mulla on ehkä vähän lähtökohtainen usein semmoinen, että hoho, ja että kuinka romaanista talvisodasta pitää kirjoittaa. Sitten tätä kuitenkin, vaikka tämä sijoittuu talvisodan kontekstiin, tämä romaani, niin se... niin, ja sitten tietyllä tavalla itse asiassa siis mietin, se sijoittuu talvisodan kontekstiin tavalla, joka tekee sitten myös aika hyytävän ajankohtaisen. Nyt se on nyt romaani-ihmisestä, joka sukkuloi ympäri maailmaa estääkseen sotaa. Siinä tuli myös niin kuin tässä maailmantilanteessa vähän sellainen karmivan ajankohtainenkin tunnelma. Kerro vähän siitä kirjoitusprosessista, että mistä se, minkälaisista kuvista tai havainnoista tai ajatuksista lähti liikkeen. No oikeastaan toi, mitä sä sanoit tuosta sotaromaanista, niin mä en, kun mä lähdin sitä kirjoittamaan, niin mun mielestä se ei ollut niin kuin sotaromaani, eikä se tullutkaan sotaromaani. Että mä lähdin niin kuin kauempaa. Mun niin kuin ensimmäinen alkukuva tuohon romaanin oli se, että mä seuraan tätä 30-luvun myyttistä taistelua sieltä jostain parin sadan vuoden päästä jo tulevaisuudesta. Ja katson sitä niin kuin semmoisena vähän niin kuin legendana, semmoisena kreikkalaisena tragediana. Ja lähdin niin kuin aukaisemaan sieltä kautta sitä taustaa. Ja sen takia sieltä niin kuin lähdetään aika kaukaa, että niille ihmisille annetaan elämä tuossa kirjassa. Ja sehän ei ole heidän vikansa, että heidän elämän aikaan sattuu sitten talvisota. On osa heidän elämäänsä, mutta ei sille niin kuin mitään voi. Et se ei siinä mielessä oikeastaan ole millään tavalla sotaromaani. Et se kertoo ihmisistä tietyssä ajassa ja heidän epäonneksi ei käy niin, että siinä heidän ajassaan sitten talvisota on ja heidän täytyy kärsiä se. Joo, mutta nyt siirrytään kun aika loppuu kirjaan. Ja oikeastaan se... mikä tässä kirjassa niin mulle nousi päällimmäiseksi, niin oli semmoinen, mistä on paljon puhuttu muutenkin, niin tämmöinen teema. Tässä ihmiset, jotka auttavat muita ja auttavat kaukana olevia ihmisiä, niin ei oikeastaan sitten kykene auttamaan sitä ihmistä kukaan kaikista lähinnä. Eli tässä Aslak jää vähän tavallaan paitsioon sitten tässä auttamishaluisten äitien ja siskojen myllerryksissä, että oliko tämä niin kuin se lähtökohta, mitä sä ajattelit, niin oliko tämä niin kuin heti sulle valmis, että kun me katsomme kauas, niin me mennään lähelle? Ei mulla ollut kyllä mitään noin valmis, mutta ylipäätään myös niin kuin tosi monet asiat tuosta romaanista on sellaisia, että mä oon tajunnut niitä vasta siis sen jälkeen, kun se on siis jo tullut ja ollut valmis, että se niin kuin oikeastaan lähti koko ajan. Oliko tämä siis moni teistä lukenut tuonne kauempana? Mikä vuosi, mistä me puhutaan, kun aika loppuu. Mutta sen siis niin, se siis kertoo nuoresta miestä, joka kiipeää lasipalatsin katolle ampumaan ihmisiä noin vuonna 2030 lähitulevaisuudessa hänen äidistä ja siskosta. Se lähti kahdesta kuvasta, jotka oli mun mielessä ehkä silleen puolitoista vuotta ennen kuin mä kirjoitin yhtään mitään. Mulla oli vaan niin alkoi pyöriin mielessä kuva nuoresta miehestä, joka on lasipalatsin katolla aseen kanssa. Ja mä en tosi pitkä aikaan tiennyt, että kuka se on ja mitä se siellä tekee, mutta sitten mä vaan tiesin, että se liittyy mun seuraavaan romaaniin. Ja sitten tuli kuva tästä naisesta, joka on yksin jossakin ja jollain tavalla niin kuin sisäisesti myös yksinäinen ja saa kuulla, että hänen lapsensa on tekemässä jotain pahaa. Ja ne kaksi kuvaa näistä kahdesta ihmisestä jotenkin liikkuu mielessä. Sitten siihen tuli aika nopeasti tämä niin kuin Lauran äidin historia on se, että hän on tämmöinen suuri idealisti, että hänen niin kuin elämäntehtävänsä on ollut tai on kamppailu ilmastonmuutosta vastaan. Ja se, että tämä sama kysymys, niin kuin sama ideologia jollakin tavalla liittyy siihen pojan tekoon, että siinä on jotakin siitä ideologiasta on siinä pojalla kääntynyt niin kuin aivan toisenlaiseksi. Mutta sitten toinen tämmöinen, mitä mulle nousi tässä mieleen, oli se, että tietysti kun tässä Laura on ympäristöaktivisti tavallaan ja puhuu ilmaston lämpenemistä vastaan ja luennoi siitä. Hänellä on kaikki tieto tai se tieto, mitä on käytettävissä, mutta voiko tosiaan käydä sitten niin, että
tämmöiset asiantuntijat, jotka tietävät, että mitä on tulossa, ja heillä on tavallaan omassa mielessään niitä keinoja, mitä he kuvittelevat, että voi niin kuin estää sen tulevan tapahtuman, niin sitten tämmöiset ihmiset, seuraava sukupolvi, niin ei näekään niitä keinoja enää, vaan näkee vaan sen toivottomuuden. No, se oli ehkä mulla, siis se oli yksi niistä kysymyksistä, jotka jotenkin mua ajoi ja vaivas romaania kirjoittaessa, ja siihen niin kuin sen aikana kysymys siitä, että voisiko ympäristökatastrofista, ilmastonmuutoksesta tulla sellainen tekijä, joka radikalisoi ihmisiä, että voisiko se, niin kuin, ja se on yksi syy, miksi romaani sijoittuu nimenomaan lähitulevaisuuteen, että siinä on ajatus siitä, että tietyt tässä ajassa tehdyt ratkaisut ovat epäonnistuneet ja, niin kuin, ja tietyt piirteet kärjistyneet. Että se oli niin kuin, niin, se oli yksi kysymys, jota mä siinä pohdin, ja tietysti myös siis niin, että pidän sitä oikeasti niin kuin isona meidän sukupolven suurimpana kysymyksenä tällä hetkellä.